No niin, tässä Markus Kempele, hei. Etsi Amalia, Henna, Essi, Pyykköstä, uskovainen, tyttöys Vajala, Oulu aikuisluki, Oulu autokoulu, Kainen armeija, Selkäraamatkoulu, pastorikoulu, opettajakoulu, talokoulutus, kokkikurssi. Kun Ruoksahan on se koronavirus vielä ja Kiinassa myös. Ja muistakaa rukoilla uskovaa veljet, väkevää rukoista. Ja tähän mökkiin, että sai metsän lupaa, että saisi tehdä remontti talvi kesämökisi tämä meidän mökki. Tämmöistä meidän mökissä on, kun Suomussalmella ollaan just täällä. Suomussalmella on kyllä. Saako laulaa teille laulu? Jumala loi aurinkokuu. Vai Jumala kämmenellä? Tai mikä laulu? Te haluatte laulaa? Minä osaan vain suvivirsi yhdessä ketty. Siki käy. Tai ken on luonut kukkasi? Ken on luonut kukkasi, isä taivassa? Ken on luonut lintuse, isä taivassa? Ken on luonut sun ja mun, isä taivassa? Jumala loi aurinkokuun ja järvet ja puut, lammet ja myös myki meille Jumala loi taivaa ja maa. Herramme talomme kiittää, joutui armas aika, suvi suloinen. Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen, Jumalan kämmenellä ei pelkää lintuinen. Kiitos. Hyvää kesää teille kaikille. Amalia, Henna, Essi, Pyykkönen, uskominen tyttö, vaan minä haluan rikas. Ja hänen vaimo ja 5 lasta rikkasen naimisiin.